Marku Markku Kangaspuro, niminen entinen kommunisti. Silloin kun tämä homma tapahtui, eli Venäjä hyökkäsi, niin vähän sitä ennen se sanoi Ylen deskissä, siis TV-uutisten deskissä, että Putinkin on huolissa Euroopan tilanteen kärjistymisestä. Sama kaveri on nuorena ollut kommunisti, stalinisti, sitten se on tässä Suomen rauhanpuolustajista vastustamassa Amerikkaa ja muuta, sitten se kehuu Putinia ja silloin kun se nimettiin ulkopuolisen instituuttiin vai minne, niin tältäkö kaverilta tai hänen johtamalta järjestöltä kun nyt odotettaisiin, että ne kertoisivat rehellisesti, että joo, että kyllä me oltiin neukkojen asialla, ei me oltu rauhaa siellä. Ja tervetuloa verkkouutisten tämän kertaiseen keskusteluun. Tänään puhutaan suomalaisten kylmästä sodasta ja vieraana historioitsija Antero Holmila. Tervetuloa. Terve, kiitos kutsusta, kiva olla paikalla. Jyväskylän yliopistosta professori. Ja sitten Bent Zyskovic kokoomuksesta. hyvää päivää vaan. Päivää ja kiitos kutsusta. Ja tota, tässä on taustalla sellainen vähän oikeastaan henkilökohtainen tapahtumien sarja, että olin lomailemassa kesällä ja kuuntelin Holmilan suomalaisten kylmäsotakirjan äänikirjana ja ajattelin eteen, että tästähän pitää tehdä keskustelu teidän kanssa ja tässä sitä ollaan. Ja Tänään puhutaan varmaan siis tästä kylmästä sodasta, mutta myös lustraatiosta ja varmaankin suomettumisestakin, koska ne kaikki liittyy toisiinsa. Mutta voitaisiin lähteä siitä liikkeelle. Antero, kysyn sulta, että miten, koska vielä semmoinen alustus katsojille ja kuuntelijoillekin tiedoksi, että sun kirjassa on aika paljon tällaisia tavallisten ihmisten tarinoita siitä, miten kylmä sota heille näyttäytyi, mitä, mitä muistikuvia heillä on ja kaikkea muuta. Niin tiivistä jotenkin, miten, mikä se on se miten kertoisit, että miten Suomessa kylmä sota näkyy kaikkein selvimmin? Siinä ei ole yhtä semmoista mitään lineaarista, että se, se koko ajan näyttäytyy jotenkin, vaan se sitten on, on tiettynä äh, ajankohtina tulee semmoisena niin välähdyksen omaisina äh, yleensä liittyen just suurvaltapoliittisiin kysymyksiin, Kuuban ohjuskriisiin, taikka meidän kotoiseen noottikriisiin, taikka sitten myöhemmin vaikka 80-luvun alussa Ää, aika vähän tutkittuu Suomessa, aika vähän tutkittuun aiheeseen, noin niin ydinaseiden vastaisiin mielenosoituksiin. Mutta kyllä se näkyy näiden lisäksi semmoisena niin tietynlaisena latentina pelkona, monesti kiinnittyen nä näihin tota, tapahtumiin, semmoisen niin ydinsodan pelkona tai kolmannen maailmansodan Pelkona. Että se, se, on niin kuin selvästi yksi, mikä tuosta kirjasta nousee esille. Ja sitten ihan lyhyesti vielä vielä toinen, niin se näkyy ehkä arjen kulttuurissa, just sillä että miten koulussa opetettiin aineita, miten tiettyyn ajatuksiin, ideologioihin suhtauduttiin, lähinnä siis miten vaikka Neuvostoliittoon suhtauduttiin tai miten Yhdysvalloista puhuttiin. Miten, miten se koulussa opetuksessa näkyy? Um, no, mun, niissä muistelmissa on aika paljon sellaista, että opettajat olivat vasemmistolaisesti, marksilaisesti suuntautuneita ja sitten vaikka Neuvostoliitosta syödettiin tietynlaista tarinaa ja Yhdysvallosta esimerkiksi sitten syötettiin tietynlaista, yleisen Neuvostoliitosta aika positiivista, Yhdysvallosta aika negatiivista kuvaa. Onko Pirkkalan monisten jotenkin Uhu. tähän näin? Ää, kyllä, hyvin, hyvin, hyvin vahvasti. <sum> kerro, kerro vielä mikä se on. Niin <sum> tota... Joo, Pirkkalan moniste on semmoinen tuossa tota, 70-luvun alussa, kouluhallituksessa, joka oli demarivetoinen silloin, niin alettiin, rakentaa semmoista järjestelmää, että miten koulujärjestelmässä saataisiin uusi sukupolvi koulutettua vähän enemmän niin kuin kohti sosialistista Suomea. Mm. Ja sitten tehtiin ää, semmoinen kokeilu Pirkkalassa, siis tuossa Tampereen kupeessa, jossa otettiin koulumateriaaleja. Nämä opiskelijat ei tiennyt tai oppilaat ei tiennyt siitä, että, että, että tämmöinen niin kuin koe on menossa. Heidän vanhemmat ei tiennyt siitä. Ja se opetusmateriaali oli, siis käytännössä se oli kirjoitettu Neuvostoliitossa Neuvostoliiton historiatulkintojen mukaan. Ja tätä sitten alettiin opettaa Pirkkalan koulussa. Okei. Okay. Ben Chyskovitz, sulla oli siis tässä välissä, halusit jo sanoa jotain, niin mikä sulla oli mielessä? No, mulla Tällä oli mielessä tiiä? se, että kylmä sota kesi, kesti tosi pitkään. Se ei ollut pelkästään 70- tai 80-lukua. Varsinaiset vaaravuodet, kun loppu, silloinhan puhutaan vuosista 45-48, niin Suomessa kylmän sodan teemat, Neuvostoliitto, Amerikka, kaikki, niin media ja, ja kansalaismielipide oli hyvinkin miten se vapaata siitä, mitä myöhemmin ruvettiin kutsumaan suomettumiseksi, tai mitä mä ainakin kutsun mm. suomettumiseksi vasta sitä, mitä tapahtui jostain 60-luvun lopulta saakka. Jos mä vaikka Unkarin kansannousua vuonna 1956, joka oli tietysti kylmän sodan yksi, yksi tärkeä ja, ja traaginen episodi. Ylioppilaskunnat keräs tukea U Unkarille. Media ykselitteisesti tuomitsi Neuvostoliiton hyökkäyksen ja No ei media yksi, meillä oli tietysti kommunistipuolueen media. Siis yleinen kansaismielipide Suomessa oli täysin ja yksilitteisesti neuvostoiton Unkarin tekemään hyökkäystä vastaan ja media ei silotelu asia. No tätä voi verrata vaikkapa siihen, kun vuonna 80, anteeksi, 79 viimeisinä päivinä neuvostoiton hyökkäsi Afganistaniin. Ja sitä on nyt sitten historiaa vähän tutkittu, että no mitä suomalainen media silloin kirjoitti. Esko Salminen muun mm. muassa tämmöinen mediahistoriatutkija on, on, niin kyllä siinä on valtava muutos. Tota, saanko mä ihan nopeasti, siis on to, todella, todella, tärkeä pointti, minkä, minkä Ben sanoo, Ää, ja itse asiassa myös tulee siinä, siinä kirjassa aika hyvin esille. Itse asiassa vielä 68 Tsekkoslovakian miehityksenkin aikaan Ää, Helsingissä, Ylioppilaskunta halusi lähteä kadulle, kadulle, tehtaan kadulle Neuvostoliiton suurlähetystön eteen, mutta sieltä Helsingin poliisi ylimestarin tai komentajan viesti oli se, että, että nyt sinne ei pitäisi mennä sankoon joukoon, koska muuten siellä veri lentää. Että kyllä vielä, niin vielä tuossa vaiheessa oli, oli se, se että miksi me ehkä mielletään suomettuminen, niin, niin ei ollut samalla tavalla kontrolloitua. Ja sitten nämä aikakerrostumat muutenkin, niin 70-luvulla esimerkiksi ei välttämättä edes puhuttu kylmästä sodasta. Kylmä sota oli jotain, jota joka suurvaltojen välillä oli tapahtunut erityisesti 50-60-luvulla, nyt elettiin jo vähän niin kuin liennytyksen aikakautta, ää, rauhanomaisen rauhanomaiseen rinnakkaiselon aikakautta, että kylmässä sodassa, niin kuin Ben hyvin sanoi, on pitkä ajanjakso, ja sielläkin on semmoisia sykliä ja vaiheita, jolloin se niin kuin on huipussa ja sitten taas niin kuin se on jossain aallon pohjassa ja suhteet on paremmat, että sekään ei ole mikään semmoinen yksiselitteinen. Niin. Jos vielä pysytään tässä aikaperspektiivissä ihan simppelisti. on olemassa semmoinen, tai oli, en tiedä onko enää, maailman nuorison ystävyysfestivaalit. Neuvostoliiton sponsoroima siis kaikin tavoin järjestämä vuonna 1962, vai oliko 61, ne niin järjestettiin Helsingissä. Ketkä Suomessa osallistuivat? Kommunistinuoret tuhansia siis neuvostoliiton tänne kuskaamia järjestämiä Itä-Euroopasta, niin sanotusti itä kehitysmaista, kulttuuria ja kaikkea, niin Suomessa osallistui kommunistinuoret, ehkä TPSL, se on semmoinen pikantti yksityiskohta. Kaikki poliittiset nuorisoistot muut oli vastaan, Suomalainen ylioplaskuntien liitto oli vastaan, suomalainen yhteiskunta oli, voi sanoa, vastaan, 60-luvun ihan Meni kymmenen vuotta. Samat festivaalit järjestettiin Itä-Berliinissä, Muurin varjossa. Suomesta oli kaikki mukana. Mm -hmm. Kaikki poliittiset nuorisot, kokoomuksen nuoret, kepu, kaikki. Suomen ylioppilaskuntien liitto oli mukana, sen delegaatiota johti liiton puheenjohtaja Jorma Ollila. Kaikki oli mukana. Eli, eli tämä tässä eli oli tämä, kymmenen niin, vuotta. Humpsahtaminen niin. suomettumiseen tapahtui siis tämmöisen kymmenen vuoden aikajakson sisällä aika hyvin. Must toi, se käy. Kuvaa hyvin. Niin. Must toi kuvaa hyvin. Onko tota, se, mikä mä tässä, mitä mä ajan takaa, on se, että sitten kun tavalla, viimeistään nyt 91 sitten, kun Neuvostoliitto romahti, niin USAsta tuli tietynlainen yksinvaltias, joka on nyt jatkunut näihin päiviin ja ehkä nyt alkaa näkyä merkkejä, että se saattaa olla muuttumassa se tilanne. Mutta että miten tämä muutti Suomen asemaa, kun se kuppi keikahti täysin USAan puolelle? No kyllä se varmaan se iso kysymys siinä on, että ne... neuvostoliitto ja semmoiset tavallaan se suomettuneisuuden politiikka, mitä oltiin harjoitettu osittain myös, on, niin kuin me itse itsemme puettiin siihen pakkopaitaan aika paljon, niin monet semmoiset pidäkkeet, joko todelliset tai kuvitellut kuitenkin, Murtu, että sitten aika nopeasti pystyttiin alkaa ottaa semmoisia ihan, sanotaanko nyt lainausmerkeissä, oikeita askeleita länteen. Että kyllä se muutos siinä mielessä on, on tosi merkittävä, että kyllä niin kuin siinä vaiheessa Suomi alkaa selvästi ajaa mm. itseään voimakkaammin läntiseksi. Ja nyt mä menen vähän sivuun, mutta mä sanon, että mä en saata olla ihmettelemättä sitä, että osalle tämmöisiä, sanotaan vaikka punavihreitä kampusten porukoita, <tuh> niin tämä USA on edelleen semmoinen suuri saatana ja kapitalismi on hirveätä. ja katsokaa mitä nyt tapahtuu. Ukrainassa Venäjä hyökkää. Jos USA olisi nyt hyökännyt vaikka Kuubaan samalla tavalla, tuolla olisi tuhansia ylioppilaskuntien ja kaiken maailman näiden punavihreiden verkostojen järjestämisiä miekkareita. Nyt ketkä järjestää Ukraina mielostuksia? Suomessa olevat ukrainalaiset ja venäläiset, ja nyt on tämmöinen Mothers for Peace, amatöörien verkosto. Missä on kaikki ne järjestöt, rauhanjärjestöt, poliitiset, nuorisojärjestöt, aktivistit, koko se porukka, niin missä ne on nyt? Eihän nämä vasemmistoanarkistit ja punavihret, eihän ne kannata, no suurin osa ei ainakaan kannata Venäjän hyökkäystä, ei. Mm. Ei sitä kannata kuin jotkut ihan höpö-höpötyypit. Mutta jotenkin ne kokee, että vaikkei sitä kylmää sotaa ole, toki se on nyt uudelleen tullut, ne kokee, että ne on niin kuin väärällä asialla, jos ne on samalla puolella näiden, niin kuin jenkkien ja kaiken tämän läntisen puolella. Et se on niille semmoinen kynnys, että en mä vitti lähteä osoittaa mieltä, mä oon siellä amerikkalaisten puolella. Mutta anna se olla, kun Amerikka tekee omia syntejä, joita sillä kyllä riittää. Niin. Kyllä saadaan verkostojen kautta porukat liikkeelle. Näin se menee. Onko tota, Vasemmisto on ollut aina läpällään Neuvostoliittoon, Neuvostoliiton aikana, sitten, <coughs> sitten Venäjään, ö, mutta nythän ne ottaa selkeätä irtiottoa ö, Putinista on kaikki muut kuin he, vasemmisto siis. niin onko tämä uskottavaa tämä irti? Sehän tässä tavallaan nyt osoitat, että se ei ole uskottavaa. Ei, niin, ei niin. kyllä se minusta on uskottavaa. toi sun pikkasen ojoit mutkia tuossa vasemmisto aina lääpällä. Mistä vasemmistosta puhutaan? Mm. Jos puhutaan demareista 50-luvulla, Tanneri puheenjohtajaksi 57, ei ollut tippaakaan aseveliporukat lääpällään Neuvostoliittoon. Päinvastoin taisteli kommunistien kanssa oikein kunnolla. Ja, ja, miten nyt sanoisi, Lasse Lehti on sanottu että suomettuminen lykkääntyi vuosilla sen ansiosta. Tota, vasemmiston piirissä Neuvostoliittoon oli lääpällään kommunistit ja erityisesti kommunistisen puolueen tämä stalinisti Siipi, joka 66 jäi puolueessa vähemmistöön. Ja Aane Saarinen valittiin puheenjohtajaksi ja sitten tämä taistolaisten niin kuin liike nousi 60-70-luvun taitteessa. Mutta taas, jotta tehdään oikeutta, niin siitähän nyt sitten keskustellaan, että kun sitä Neuvostoliittoa ylisti kaikki muutkin silloin 70-luvulla, Kepuun, Koolin ja aivan erityisesti vietiin Lepikon torpan multaa Moskovaa ja kokoomuksen nuoret ja muuta, niin jälkeenpäähän sanotaan, että joo, se oli taktiikka ja se oli huumoria muuta. Totta kai se oli sitäkin, ei näiden stalinistien kohdalla, eikä kommunistien, mutta monien muiden, mutta oli siinä paljon muutakin, ja, ja tota, oli paljon erilaista opportunismia ja muuta. Ja iso kysymys nyt tämä rönsyilee tämän kesken. Iso kysymys on se, koko suomalaista yhteiskuntaa koskeva, puhun 70-luvusta, puhun suomittumisesta, mm. poliittista kenttää koskeva, journalismia koskeva, kulttuurielämää koskeva, mikä oli välttämätöntä? Eli mikä oli sellaista, joka oli tehtävä, jottei meidän tässä, kun elettiin tämmöisen kommunistisen diktatuurin ja aggressiivisen militaristisen suurvallan vieressä, jottei meidän kävisi huonosti. Tätä, tätä mä oon miettinyt, kun mä kuuntelen näitä kylmän sodan juttuja. Toki mä oon silloin ollut itse elossa, mutta en varsinaisesti kovin tietoinen siitä, mitä on tapahtumaisillaan tai tapahtunut. Sitten kun mä kuuntelen jälkikäteen näitä juttuja, niin mulle tulee siis sellainen olo, että okei, että tietty määrä suvereniteettia on myyty pois ää, tämmöisen ikään kuin turhan pelon edessä, mitä Ben Zyskovits kutsui turhaksi peloksi, että itse vaan itseä lietsoen enemmän ja enemmän kuin marjottiin Neuvostoliittoon. Mutta sitten samaan aikaan tulee semmoinen olo, että ö, onko tämä niin kuin Suomen kaltainen niin pikkuvaltio täällä, niin onko se koskaan varsinaisesti suvereeni? Että okei, me voidaan rimpuilla sieltä Neuvostoliiton vaikutuspiiristä pois. Mutta me joudutaan jonkun muun vaikutuspiiriin voi olla sitä, sitä mieltä, että se on parempi olla siellä jonkun muun vaikutuspiirissä fine. Mutta tämä mekanismi pysyykö se aina samana. Et me joudutaan aina pikkusen kuitenkin kumartamaan niin paljon oikeastaan, että, että sitä suvereniteetistä myydään jo, jokin osa pois. Se ongelma on siinä, että kuinka paljon sisäistä elämää tämä naapuruus neuvostoiton kanssa rajoitti tai kuinka paljon sisäistä suvereniteettia, politiikkaa, kulttuuria, journalismia ja muuta. Ja, ja tota, tässä jos verrataan, niin minusta on ihan selvää, että, että joku Euroopan unionin jäsenyys on ihan jotain muuta, me ollaan vapaaehtoisesti ne haluttu, me ollaan mukana tekemässä niitä päätöksiä, jotka sitten meitä koskee. Me ei oltu Moskovassa mukana tekemässä päätöksiä, jotka meitä koski. Ja vaikka joskus Suomessa on mun mielestä liikaakin EU-intoilua, niin ei samanlaista niin kuin, <laughs> neuvostokortin käyttämistä ole ollenkaan. Totta kai jossain haistellaa haistellaan henkeä, että mitä oot sä EU ta vastaan ja, ja, tämmöistä. Kyllä näitä on, ja tämä on pieni maa, joskus tänne mahtuu vain yksi totuus. Tämä koskee vähän NATO-keskusteluakin, että ensin oli yksi totuus, että ei saa olla NATOn puolesta, ja sitten kun kääntyi, niin sitten oli vähän, että ei saa olla NATO-vastainen, ja vähän ihmetellään, että mitä sä oot NATO-vastainen. Että on hyvä olla salliva kaikissa oloissa, mutta sen suomettumisen erityispiirre, ja tämä käsitekki on syntynyt alun perin tarkoittamaan vähän muuta, niin se erityispiirre on se, että täällä Suomessa me ryhdyimme omista subjektiivista syistä keskinäisessä kilvottelussa, tämä on perusväite, rajoittamaan omaa esimerkiksi sanavapauttamme enemmän kuin mikä johtui suoraan siitä Neuvostoliitosta. Okei, no tästä me päästään nyt tähän tota lustraatiokysymykseen, eli kun menneisyydessä on näitä luurankoja siellä kaapissa, ja on tehty virheellisiä arvioita ja päätöksiä, ja joku väittää, että on tehty jopa tarkoituksella näin, niin lust mitä tämä lustraatio, mä siis jotenkin ymmärrän suurin piirtein, mitä se meinaa, mutta mitä te ymmärrätte, mitä se tarkoittaisi, jos tämmöinen lustraatioprosessi Suomessa käynnistettäisiin? Jos ajatellaan semmoista, itä-eurooppalaistyyppistä lustraatioa, mm. joka tarkoittaa nimenomaan myös niinku juridista prosessia. Niin, niin silloin me puhutaan aika eri asiasta, jos, jos me mielletään lustraatio enemmän semmoiseksi kulttuuriseksi, yhteiskunnalliseksi puhdistuksessa. Sehän niinku käytännössä voisi sanoa, että se tarkoittaa puhdistusta. Mistä, mistä, se, mistä siinä puhdistetaan? Menneisyyden kuonasta tai menneisyyden toimijat, jotka ovat toimineet tietyllä tavalla, niin Itä-Euroopassa esimerkiksi Itä-Euroopan kommunististen puolueiden poliitikot, johtohenkilöt, jotka oli Moskovan ohjauksessa, talutuksessa, niin, niin vuosien 1981-1991 seurauksen jälkeen niin heidät puhdistettiin pois maan poliittisesta elämästä, oli juridisia prosesseja, joissa mahdollisesti tuomittiin äm, jostain niin kuin vakoilusta tai toimimisesta oman maan etujen vastaisesti. Eli siis tässä mielessä lustraatio on sellainen, että nämä menneisyyden toimijoita estetään enää osallistumasta politiikkaan tänä päivänä. Koska ajatellaan, että he ovat olleet niin haitallisia maan hyvinvoinnille. No tavallaan ja myöskin sitten se, että se vaatii sen, että se poliittinen elämä ikään kuin puhdistuu, että siellä on uudet toimijat ja näitä vanhoja toimijoita hyvin niin kuin kirjaimellisesti sitten lainsäädännöllisin toimin estetään osallistumassa siihen, siihen yhteiskuntaelämään, että, että annetaan mahdollisuus uusille toimijoille ja maa alkaa sitten hakea uutta suuntaa. Eli tämä on niin se, se lustraatio sellainen, Itä-Eurooppalainen malli, toki ei se käy mikään yhtenäinen ja se tapahtui hyvin eri tavalla ja hyvin eri aikoina eri Itä-Euroopan valtiossa. Ja oikeastaan ne isommat prosessit oli vasta 2000-luvun puolella mm. ä, mon, monin paikoin. Mutta se, että jos me puhutaan Suomesta ja lustraatiosta, illustraatiohan ja tällä hetkellä on aika semmoinen surina sana, että sitä kuulee siellä, täällä ja tuolla ja vaaditaan lustraatiota, niin mä jotenkin näkisin niin, että sille on. Tarvetta ja sille on paikkansa, mutta se on nimenomaan ehkä enemmän tällainen yhteiskunnallinen, kulttuurillinen keskustelun ja tutkimuksen paikka, että ne luurangot, joita on kaapissa, me voidaan sitten vaikka sanoa, että niin kuin tiitisen listat tai sun muut, että nämä asiat avataan julkiseen käsittelyyn, julkiseen keskusteluun ja yhteiskunnalle annetaan mahdollisuus käydä tätä menneisyyden, lähimenneisyyden painolasti ja sen niin kuin yhteiskunnan omilla ehdoilla ilman, että on, on kassakaappeihin lukittu sitä tai tätä. Mutta mulle tulee mieleen, että eikö tässä siis silloin omana aikanaan nämä poliitikot ovat toimineet siinä ympäristössä niillä ehdoilla, kun sillä hetkellä on pitänyt toimia? Ja, ja mi, mi, millä se osoitetaan, että okei, että te itse asiassa toimitte maan etuja vastaan ja vielä pidemmälle osoitetaan, että te toimitte tietoisesti maan etuja vastaan? Tota... No, ensinnäkin Itä-Euroopassa on erilaisia malleja, niin kuin sanoit. ja Siellä oli kyse siitä, että tämä maa oli käytännössä miehitetty, kommunistinen diktatuuri oli väkisin pystytetty ja nämä ihmiset, jotka joutuivat sitten eri tavoin vastuuseen, niin oli sitten palvelun niin ulkomaista miehittäjä. Suomessa ei ollut tätä ja Suomessa ei ollut semmoista, semmoista joukkojen vaihtoa. Mm. Eli Suomessa on jatko samat poliitikot. Ja, ja samat ihmiset journalismissa, kulttuurilmassa kaikkialla. Ja, ja tota, mahdotonta on ajatella, että samalla tavalla sitten nämä, jotka pysyvät vallassa, olisi sanonut, että hei nyt heivataan nämä. Mm. Sitten minun pitää sanoa, että ei ihmiset yleensä Suomessa, mä en nyt osaa sanoa, niin, niin tota, ei ne nyt varsinaisesti omaa maataan to vastaan toimineet maanpetoksellisesti. Ne uskoivat, esimerkiksi kommunistit uskoivat siihen, että se mitä ne ajaa, jos puhutaan taistolaisista, niin tämmöinen neuvostoliittomallinen järjestelmä, jossa vainotaan toisia ajattelijoita ja ihmisiä murhataan, kun ne yrittää karata omasta maasta, niin ne usko siihen, että se on parempi järjestelmä. Se demokratia on siellä aidompaa ja täydellisempää kuin täällä Suomessa. Kyllä ne oli tietoisia Berliinin muurista ja kaikesta yksipuolueen diktatuurista, että se on ihan huuhaata, että joo, ei mukaan ymmärretty eikä tiedetty. Totta kai tiedetään, en tarvita mahdollisia mukaan lähteneitä muusikkoja, mutta puhutaan nyt vähän laajemmin. Ja mun mielestä suomalainen lustraatio, mikä se oli, surina-sanaa halutaan Joo. käyttää, niin mä en kaipaa mitään oikeudenkäyntejä, enkä mm. totuuskomissioita, enkä mitään. Ja tiitisen listakin on aivan mystifioitu. Siis mm. Siellä on jotain vihjetietoa niistä, jotka oli Itä-Saksan lähetystön kanssa tekemisissä. No missä se lista, missä KGBn kanssa oli, siellä oli tiitinen itsekin, ja pitikin mm. olla. Se oli osa Suomen järjestelmää, hän oli... Suomessa poli, tämän, tota, valtiosen poliisin päällikkö, niin se kuuluu hänen duunsa. Mä en kaipaa mitään tämmöistä. Mä kaipaan rehellistä, avointa historian tutkimusta ja journalismia. Ja eniten mua häiritsee se, että ö, vanhat stalinistit, niin niiden valheet tunnutaan ostavan niin kuin aika laajasti. Eli kun ne sanoivat, et, no, no, niin, no. että me oltiin rauhan ja ihmisoikeuksia asialla. No miten sä voit sanoa, että sä olet ihmisoikeuksien kun sä olet asialla? Miten sä voit sanoa, että sä et rauhan asialla, kun sä olit tämmöisen aggressiivisen militaristisen maan asialla, joka oli käytännössä Itä-Berliinissä käyttänyt voimaa 53, budapestis 56, Prahassa 68, Afganistanissa, Kabulissa. Niin näitä sä tuit. Mm. Siis tuit. Siis tämä on faktaa. Ja nämä samat tyypit kulkee tuolla niitä. Nyt keskuudessa me on ja hienoa, että elinajan odotus on <coughs> kasvanut ja muuta. Niin valehtelemassa. Ja meillä on oppikirjoja, jos sanotaan näistä Sinikka Sokasta ja Aulikki Oksaisesta, että ne oli rauhan asialla. No ei todella. Aina oli ihmisoikeus. Ne oli ihmisoikeus ihmisoike asialla, kun ne kannatti sitä ja kehu sitä, että Itä-Saksan diktatuurinen kommunistihallitus karkotti runoilija Birmanin. Suomalaisten taiteilijoiden on olla solidaarisia sille runoilijalle, mutta ei ne olivat solidaarisia tälle kommunistidiktatuurille. Suomessa, Tämmöistä suome... valehtelua mä en kestä ja mä oon tästä puhunut, mä tiedän. Jengi on aivan kyllästynyt, kun mä puhun näistä, mutta puhuinpa <coughs> nytkin. Niin ei vaan, siis tarko... olin sanomassa, että kyllä tuo osittain liittyy siihen, että Suomessa poliittinen oikeisto on heikko. Siis tarkoitan sitä, että Suomessa, jos otetaan, siihen. no sillä tavalla, että jos otetaan poliittisen, siis kokoomuksen oikea laita, joka on ehkä se oikein siis poliittinen liike, mitä tätä löytyy ylipäänsä, niin se kuitenkin vielä tämmöisessä ei ulotu kauhean oikealle. Onneksi että, ei. Niin, niin. Pitäisikö tässä olla trumpilaisia hulluja? <laughs> Tarkoitan sitä, että silloin se, silloin se kokonaiskuva, otetaan Origo sieltä, niin se onkin jo aika vasemmalla sitten loppujen lopuksi. Ja silloin tunnetaan sellaista tiettyä sielujen sympatia aina siihen suuntaan. Että eihän tämä yhdysvalloissa olisi varmaankaan mitenkään mahdollista. Mä tietenkään. en tiedä, ostaks mä tuota selitystä. Sen mä osta, että pohjoismainen hmm. yhteiskunta, en tarkoita pelkästään Suomea vai Ruotsia, niin. Niin, ja miksi elänsi eurooppalainen, niin kyllä täällä ö, keskusta oikeisto käytännössä, niin, niin monessa maassa niin sitä pidetään sosiaalidemokraattisena tai jotain kyllä, tällaista. Kyllä. Mutta tota, onko se nyt syy siihen? Musta se syy on se, että meillä jatko kaikki vanhat. Ketkä mm. meillä olisi silloin ö, Berliinin muurin murtumisen jälkeen ja muuta, niin ketkä oli ruvennut sitten esimerkiksi journalismissa, Teke no joitakin tietysti oli. Mutta ketkä on kirjoittaa kirjoittaa eh, kirjoja, tutkimuksia, ö, lehtijuttuja näistä ö, suomettuneisuuden pahimmista ilmiöistä, stalinistista ja muuta enemmän? Kun ne oli itse niitä. Muista, kun Mikko Vuorenpää, prosessioikainen professori, jaksa aina muistuttaa Martin Scheinenista, että hän oli kommunistisen puolueen... Keskuskomitean jäsen. Joo, kun ihmisiä ammuttiin muurille, Ber Berliinin muurille. Kyllä. Se, mitä Euroopassa tapahtuu kommunistiselle liikkeelle, ja eurokommunismihan syntyy nimenomaan, että se on, on pois siitä Moskovan kelkasta. Että meillä mennään niin kuin tosi vahvasti, ja se ainoa puhdasoppisuus, mitä tulee kommunismiin, on se moskovalainen, mutta sitten taas niin eurokommunismi kääntyy paljon enemmän ehkä semmoisen niin omien yhteiskuntien parlamentaariseen kritiikkiin, se kääntyy, sitten, sitten siellä on myös niin maolaisuutta, tai sitten, sitten katsotaan Castro, katsotaan trotskilaisuutta. trotskilaisuutta, nimenomaan, mutta, mutta meille mutta sen, onko niin kuin tavoite, sen... sama, tavoite, sama, kuitenkin, että, että ah. tota... Ei omistusoikeutta ja niin poispäin, mitä nyt kommunismissakin on. Onko, siis Trotskihan ei ollut mikään, mm. <laughs> <ne>. <laughs> miten sitä sanotaan, lempeä mies mausta, nyt puhumattakaan. Nämä stalinistit, nämä taistolaiset, mistä nyt puhutaan ja mitä nyt sitten valkopestää, nytkin tein liitossa tehdään jotain historiaa, jos taas valkopestää varmaan, varmaan näitä satuhasseja ja muita, niin, tota, niin nehän oli täysin uskollisia Neuvostoliitolle. Täysin. Ja ne halusivat sitä. Neuvostomallista kommunismia. Jos joku puhuu demokraattisesta sosialismista, niin se on hei, sä oot neuvostovastainen. Eli ot... diktat diktatuuri oli ainoa oikea vaihtoehto. Siis taistolaisille siis... oli aivan selvää, että neuvostomallinen sosialismi. Ja, ja se on ja... diktatuuri No se totta kai, niin. ja, ja toisia ajattelee, vankilaa ja kaikkea. Ben sen verran kysyy että oletko sitä mieltä siis, että Suomessa ei historian tutkimuksessa tai sitten Orvimissa, niin puhuta rehellisesti tästä ajanjaksosta 68, 91, No, mitä enemmän esimerkiksi journalismissa, viereisessä naapurihuoneessa, vaikkapa Ylessä tai Hesarissa oli kaveri, joka oli itse ollut stalinisti mm. ja joka olisi joutunut sitten, jos olisi yleessäkin tehty kunnon ohjaamia, niin joutunut sen ruumiin avauksen <laughs> uhriksi. Niin totta kai se hillitsi. Se, mitä Suomessa on mun mielestä tapahtunut, niin kaikki nämä vuodet, jolloin olisi vielä voitu haastatella äh, silloisia toimijoita, hyvin monia olisi voitu vaikka yleisradion johtaja kysyä, että hei, miksi te teitte tämmöisiä valheita kiiltokuvapropagandaa näin naapurissa? Olisi voitu haastella. Mm. Niin ei tämmöisiä tehty. Ja, ja tota, on tehty nyt Erkon, Erkkojen kylmä sota, on Aleksi Mainion hyvä kirja suomettumisesta ja, ja Hesarista mutta niin aikaisemmin ja enemmän olisi pitänyt journalismin ja historian tutkimuksen keinoin perata Suomen 70-lukua, 80-lukua, jolloin suomittumisen kulminaatio oli siellä. <laughs> Mutta se, että samat toimijat oli naapurihuoneessa tai vanhoja kavereita tai istu eduskunnassa tai samassa puolueessa mun kavereita ja muiden kavereita, niin totta kai se hitsi. Niin. Mitä se, mitä, mikä se seuraus on, jos tätä, nyt, tätä lustraatiota ei toteuteta kunnolla, että Jossain vaiheessa se aikakin menee ohi. ei meistä ole hengissäkään näin loppujen lopuksi, jota voisi Joo, siis, siis, hirveän tärkeä kysymys. Tuo on, vielä haluaisin sanoa, että mun, mun tota kollega Helsingin yliopistossa Johanna Rainoiniemi puhuu tämmöistä niin linnarauhasta, että suomalainen yhteiskunta solmii käy tämmöisen, niin kuin, se voi olla sekä poliittinen, mutta myös hyvin tämmöinen kulttuurinen linnarauha, että kun kaikki oli jollain mm. tavalla kiinni tässä tai valtaosa, niin, niin se on parempi ikään kuin vaan antaa sen asian olla. Äm, Mutta toisaalta, mut, ottakaa sen verran vielä, keskeytän tässä, saatteko jatkaa, eikö tällä logiikalla periaatteessa natsisaksan saksan hirveyksistäkin olisi, että antaa niiden vaan sitten olla? No kaikkihan, näin, kaikkihan siellä oli mukana siinä kuvassa. No näinhän Venäjällä Stalinia ja rikoksiin nyt suhtaudutaan. Niin, kyllä, kyllä. kuulla niin. syntyi memoriaalia ja muuta ja kaikki pois, kaikki valheet kaivetaan, Suomi aloitti talvisodan ja mainillaan laukasta kaikki tota. Joo. Niin, niin, niin mutta mut, tässä mut mitä jos ei. No onhan tämmöisiä sanontoja, jonka te historioitsijat osaatte, että, että tota, jos ei tunne menneisyyttä, niin on riski toistaa samat virheet sitten tulevaisuudessa. Mutta minun pitää sanoa, että tässä mä olen aika rauhallisin mielin. Jos me ei oltuisi, oltaisi menty NATOon, ja vaikka me oltaisiin oltu EU:ssa ja ollaan, mutta oltaisiin jääty vähän niin kuin yksin taas tämän hmm. karhun kanssa, niin kyllä mä näen, että olisi voinut taas tulla tilanne, jossa jollakin on vähän paremmat neuvostosuhteet ja se mm. pelaa sillä ja sitten toisen pitää saada yhtä hyvät ja neuvostosuhteet. Niin, mutta mä koen, että, että kyllä tämä NATO-jäsenyys tältä ilmiöltä meitä suojaa. No, on se aika hyvä kortti, mutta ää, eikö se näin antaa ole, että kun ri riittävän pitkä aika tapahtumista kuluu vaan, ne kerta kaikkiaan unohtuu ja siitä seuraa tämä taipumus toistaa niitä verheitä. Kuka muistaa näitä, no, mitä se olikaan? No, Tavallaan siis sehän on aika kliseinen. Mä, mä oon on sillä kanssa hyvin, hyvin samaa mieltä ja me historiat osataan näitä lauseita. Mut, mutta tota, siis kyllähän vaara on se, että jos menneisyyttä ei käsitellä, niin sitten sen menneisyyden siellä meillä alkaa tulla semmoinen niin mytologia, myytti jostain että näistä tapahtumista. Ja, ja tuossa nyt kun puhuttiin vaikka Venäjästä ja tämän päivän Venäjästä, niin sehän nyt on tämän päivän ääriesimerkki siitä, että että mitään kun yhteiskunta ei ole ikinä käsitellyt omia rikoksia ja omaa menneisyyttään ja on kyvytön sitä, niin miten se sitten siirtyy siihen tämän päivän poliittiseen toimintaan, jossa esimerkiksi tänään Stalinin rikoksista tai puna-armeijan hienoista voitoista niiden kritisoiminen on siellä kriminalisoitu. Ja tämä on niin se. Ei, ei, se on ihan totta, ei me olla tämmössä tilanteessa Suomessa, eikä se varsinaisesti ole vaara. Mutta kyllä se on, on toimivan oikeusvaltion perusehto, että me pystytään käsittelemään historian vaikeita asioita. Onko kysymys siitä, että jos ajatellaan, millä volyymilla täällä tuomitaan fasismi? Että eipä tarvi paljon sinne suuntaan flirtata, kun tuomitaan välittömästi. Niin, mutta fasismin ja natsismin sehän on käynyt tämän lustraatioprosessin läpi, siis Saksan johdolla tietenkin, ja toisaalta vaikka USA johdolla orjuus on samalla tavalla perattu siellä, ja se on erittäin jyrkästi tuomitaan, kaikki pikkusenkin sinne lipsahtava. Mutta kommunismi lipsahtavaa ei tuomita, niin voiko se johtua juuri siitä, että ei ole käyty tätä samaa prosessia, joka näiden kahden muun tämmöisen hirveyden kohdalla on tehty? Se voi johtua siitäkin, että niitä ei ole käyty läpi, mutta se johtuu ennen kaikkea siitä, mun mielestä, että Suomessa oli niin paljon kommunismin ja neuvostoliiton puolustajia ja, ja, ja niin sitä hyvänä pitäviä vielä, sanotaan 90-luvulla, että tää niin kun, koko tämä meidän, miten sanoisi, mielipideilmasto, Sofi Oksanen, joka on... Tota, Viron kokemukset kaikki kirjannut ja kirjoittanut, niin kirjoitti Parnassossa jo olisiko ollut 20 vuotta sitten, että miksi meillä natsi-Saksan symboleihin suhtaudutaan niin kuin pitää tuomitsevasti ja kauhistellen, mutta sitten kun joku heittää sirpeä, vasaraa, teepaitaansa tai muuta, niin sitä pidetään tämmöisenä hauskana juttuna. Mm. Ja, ja mikä tämän selittää, niin kyllä se tämä Suomen historia selittää mun mielestä, mutta selittääkö se, että näitä ei ole käyty läpi, voi olla. Mähän on ehdottanut nyt, just nyt, kun rasismivastainen äh, toimintaohjelma tai tiedonanto on hallituksessa tekeillä, niin mä oon ehdottanut sille työryhmälle, joka valmistelee sitä, että Suomessa lailla kiellettäisiin, mä tiedän, että sä oot eri mieltä, kun sä oot nyt. sananvapausfundamentalisti, <laughs> niin mä olen ehdottanut, että me lailla kiellettäisiin, Natsisymbolit, siis natsisymboleina, tietysti meillä on jotain Kallen Kallelan kehyksiä ja muita. Ja että meillä kiellettäisiin myös kommunismin symbolit, siis Sirppiä Vasaranää. Mä oon sitä ehdottanut. Ja mä toivon, että hallitus tässä tiedonannossaan tätä tulee ehdottamaan, ja mä odotan, mitä tämä punavihreä kenttä. Niin, niin siihen sanoo tyylin, että no ei me nyt tota tarkoitettu, että Sirppi ja Vasara pitäisi jotenkin, että. <laughs> ei se... Ja sulla oli, sulla oli tämmöinen ketuhäntä Kainalossa, <laughs> niin, siellä niin, sä oot osoittamaan näiden. Tota, Myös, ni -niin, niin, kyllä. kyllä ja niin. ne sanot, eihän se kuulu rasismi, että Hitlerin Saksa-Natsihan oli rasistinen aate. No mitä oli kommunismi? Ajatelkaa Ukrainassa. Kolme hmm. miljoonaa ukrainaista, siis en puhu nyt, vaan silloin sata vuotta tai 1930-luvun murhattiin. Suomalaisia Karjalassa, nimenomaan suomalaisina. Heidän yliedustus siinä Stalinin lihamyllyssä. Saksalaisten yliedustus. Mm. Natsismin lisäksi kommunismin tunnustajalla on miljoonittain ihmisiä tapettu, ja siinäkin on ollut etnistä ulottuvuutta. Niin. Kattokaa Katsokaa mm. Kiinaa ja Uiguureja. Niinpä. Mä sanoisin, että tämä ei mennä sananvapauskeskustelun sen syvemmälle, mutta sanon kuitenkin, että par minusta parempi tapa olisi se, mikä nyt esimerkiksi juuri hakaristilipun kanssa on tapahtunut, että sen sosiaalinen tuomi, se tuomitaan sosiaalisesti niin voimakkaasti, että ei siinä tarvita enää mitään kriminalisointia sen päälle. Tuomitaanko se, se tuomitaan, kommunismin tunnukset Ei mitään. Se, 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 no, se liittyy juuri siihen, mitä sanoit, ja, ja. väitän että osittain myös siihen tähän lustraation puuttumiseen, että jos samalla tavalla oltaisiin niitä hirveyksiä käyty läpi, kuin on käyty Nazi Saksan hirveyksiä ihan eri volyymilla. Jokainen koulusta, minäkin tiesin koulu, vaikka oli aika huono koulussa, niin tiesin, että natsisaksa oli kamala, mutta enpä tiennyt, että, että Neuvostoliitto Neuvostoliit oli yhtä kamala, niin kyllä aika paljon telkkarissa nykyään tulee sekä natsiajasta että Neuvostoliitosta hyviä ohjelmia ja dokkareita, mutta onhan se ihan totta. Mutta niin kuin mä sanoin, musta se ei ole tämä lustraation puuttuminen tai tämmöinen puhdistautuminen, vaan se on koko Suomen niin. historia. Koko kylmä on aika, jolloin me oltiin neukkujen kavereita. Kyllä. Ja kukaan, en minäkään sanonut, että se on kommunistinen diktatuuri. Kukaan ei sanonut. No Antara sulla on paikka nyt lähteä muuttamaan ja olet muuttanutkin omalla uralla sitä niin, no, no Joo, mä, siis mä luulen oikeasti, et kun me, me puhutaan kylmästä sodasta, ja mihin me, me ollaan tässä viitattu pitkin poikin, ja, uh, niin yksi todella tärkeä tekijä on myös sukupolvet. Että miten sukupolvet kokee ja näkee, se, se pätee niin siihen kylmän sodan aikaiseen historiaan ja muutoksiin, mutta se pätee myös erittäin vahvasti historian kirjoitukseen. Mm. Et, että kyllä mä siinä mielessä on luottavainen, mitä tulee historian kirjoitukseen, että, että nyt uusi, nuorempi ja tuleva sukupolvi, perkaa näitä asioita ihan eri tavalla, mitä niitä on tähän asti, asti perattu. Siis kyllähän niitä on, on tehty, mutta se jää ehkä enemmän sitten semmoiseksi niinku yksittäiseksi ääniksi huutavassa korvessa. Tämä koko Suomen kylmä sota, Suomen Suomettuminen, jälkisuomettuminen on ehkä alkanut kiinnostaa taas ihan eri tavalla, mitä se on kiinnostanut vaikka 2000-luvun alussa, 2010-luvun alkupuolella. Tässä nyt varmaan on semmoinen mielenkiintoinen saumakohta, että tai tulevaisuuden tulevaisuudessa tutkijat tulee tarttumaan myös tähän eri tavalla, mitä toistaiseksi on tapahtunut. Olisitko Ben halukas sen Tiitisen listan julkistamaan? Totta kai. totta kai, mutta. Siihen kohdistuu aivan ylisuuria odotuksia, Kiin. ei se ole mikään yleisä, vain. suomettumisen historiaan, se on yksi vihjelista ja kun se julkistetaan, niin mun mielestä se vaatii rinnalle jonkun professorin semmoisen kontekstoinnin, että mistä se lista kertoo, mistä se ei kerro. Ja, ja mä oon aivan varma, että jos se kommunikoitaisi kunnolla Saksan tiedustelupalvelun ja näiden viranomaisten kanssa ja sanottaisi, että näin me aiomme tehdä, mitäs mieltä olette, niin mä oon aivan varma, että ne ei sanoisi, että se vahingoittaa meidän tulevaa yhteistyötä toisin kuin suojelupoliisi tänä päivänä ei, aivan. argumentoi. Se, se, se on, se on Mutta just Tämä historian painolasti, mä annan ihan konkreettisen esimerkki, jos meillä on vielä tämän verran <coughs> aikaa oli sellainen järjestö kuin Suomen rauhanpuolustajat, joka ei ollut rauhan vaan neuvostoitu Tänä päivänä se myöntää kaikki. No sinne ryntäs kaikki poliitikot, jotka halusivat tämmöistä ulkopoliittista meriittiä, hyväksyttävyyttä. Siellä oli laidasta laitaa. Kokoomusnuorissa käytiin siitä aika kova sota, eikä sitten menty. No, onko tämä järjestö esimerkiksi? Siellä on ihan uudet sukupolvet. Onko se tehnyt tiliä tästä omasta valheellisesta stalinistista menneisyydestä. Ei ole. Sen puheenjohtaja on, tai oli ainakin vielä muutaman kuin sitten tämmöinen Markku Kangaspuro, niminen mm. entinen kommunisti, jota käytetään mm. harva se päivä mediassa asiantuntijana tässä Ukraina-hommassa. No, käytetään vaan, mutta silloin kun tämä homma tapahtui, eli Venäjä hyökkäsi, niin vähän sitä ennen se sanoi Ylen deskissä, siis TV-uutisten deskissä, hän oli ainoa asiantuntija puoli yhdeksän että Putinkin on huolissaan Euroopan tilanteen kärjistymisestä. Ja sitten kun se anteeksi Venäjä hyökkäsi sinne, niin sitten se oli sitä meiltä suunnilleen, että joo, Venäjä luisui tähän ja kyllä se on oikeastaan tämä Naton laajentuminen, joka tässä on taustalla. Mä tarkoitan tällä vaan, että tässä on niin kova jatkumo. Mm. Sama kaveri on nuorena ollut kommunisti, stalinisti, sitten se on tässä Suomen rauhanpuolustajista vastustamassa Amerikkaa ja muuta, sitten se kehuu Putinin, ja silloin kun se nimettiin ulkopuolisen instituutti vai minne, Aleksanteri instituutti, instituutti niin tutki, nuoremmat tutkijat siellä mm. sanoivat, että hetkinen, ei me haluta tämmöistä putinistitään. Ja tuolla se on nyt kommentoimassa, sehän on kiistaton asiantuntija. Niin. Enkä mä halua mitään tämmöistä kanselointia, niin kuin nämä punavihreet haluu. Mä haluan tällä vaan osoittaa tätä jatkumoa. Niin tältäkö kaverilta tai hänen johtamalta järjestöltä, kun nyt odotettaisiin, että ne kertoisi rehellisesti, että joo, että kyllä me oltiin neukkujen asialla, ei me oltu rauhaa asialla. No, no way. No niin, <laughs> se on johonkin. Mut onneks mutta onneksi Vares on nyt tutkinut vähän asioita. <laughs> joo. Hei, kiitoksia tästä. Tämä oli hyvä keskustelu ja tota, jatketaan seuraavan kerran. Kiitos teille kummallekin. Kiitos. No, kiitos.